3 kilometriä ainakin maalta ja ollaan etitty kultaa ja ei ole löytynyt ihan mitään. Ja kaveri tuolla takana hipsuttelee mun jalkoja tai takia. Kyllä mä pettäisin hipsuttelemisen takana oikeesti mun jalkoja. Ja ruokiin meinaa loppua. Vettä meillä ei oo mukana ollenkaan. Meinaa olla nälkä. Mutta kaverilla taisi olla lehtiä. On mullakin tää keppi. Ei juomakin on kyllä, ei oo yhtään mukana. On mulla kyllä tää vähän tässä ruoka, tässä on tää lehti. Ja kato varpaat. Kuitosta. Kaverilla varpaat olisi tullut sukaluttaa. Joo, on mulla tää lehti tosiaan, että katsotaan, että mihin päästään, löytyykö sitä kultaa yhtään. Huikka.